You have earned my ire. I will make an example of you, such that all who look upon my might will tremble and submit. Ei siellä yhdessä estä ketä. Tää kaikki lähti sinne. Jep. Mä katoin just. You would challenge me in my own sanctum? Witness your folly! Tarek. Mä rakastan punaiset, tulee vähän sinne päin. Helmiä paus. Mä voi ottaa tää. Otat vaan. Otaksä sen? Joo. Hyppo. Sitten tulee helmi. Ja paunsit. Tuon tästä edestä. Joo, mä otan itse, että. Sitten keltaisen. Let us see how you fare against lightning. Mites siellä on vähän tippuu? Tippusia tuli paljon myöhemmin. Oli tullut jo pallot ja sit tuli vasta tippuu. Se okay, tekee no, tota melkein aina. Pitää vastat vaan. Lightning! Seek my foes! Joo, ne on prioneja adit edelleen. Vissi pakko mennä tänne kauas. Miss vitussa se nyt? Tos. Chaini 8. Ei oo reflektiä. Mm.
contained. 3 jaardista. Stunnit ja muut. Vippi tulee. Lightning! Sink my foes! Nyt ei lennä peilaa. Ulos. Ei lennä ulos. Nyt ei pitäis lennä. No niin mennään. Overcharge ja sitten kaikki. Pohja pois kolme. Lightning, sink my foes! Tosiaan, kohta sä käy. Läksistä sit siirtyy tonne. Kannattais kasaa sattua väli tuolla. Kattakaa missä mä oon. My power cannot be contained! Lightning! Sink my foes! Uudelle päin ja sit putsutaan. Vaihto. Joo. Valmiina menee. Oikein. You are nothing! I wield the power of the heavens! Ajo. Helmi ja bounced. Mä otan tätä taimma. Ottakaa tämä olla. Yhdessä. Muista heittää orjallisesti, jos sä tarvii sitä. Joo. Kinderbait. No ei. Saanko sulla siitä? Sulla siitä. Helmin kausi. Heitä vain ne. Ottakaa pallot. Mä menen tähän kauempaa. Heidän kauempaa. Mennään sit mennään jo tonne paikoille. Ja tullut. Tulkaa alus tähän vähän lähemmäs. No! You are unworthy! I am the Thunder King! Mä vedän. Kyllä siinä oli dot itse. Tää on mulla bossi ottaa. Wind! Heed my call! Nyt voi mennä taas kauvassa. Ei vitun portaali. Otetaan tää kanssa. Hei, joo, Thunderi tulee. Thunderin kanssa otetaan kyllä. Ää, valta vaan. Thunderi. Ja sitten se aura. Mave. Eiku tuolla. Laitoin, mä laitoin. Otin bossin. Sitten tänne näin stunneen. Tauve. Olkaa. Ota bossin. Ja Tiflurin ja Chaini tulee rangerit pois. Otin. Tuu. Toinen Thunderi mä laitan tähän näin. Ape toi diffu sit. Joo. Mä kuolen. Thunderi tuli tonne. Mä heitä. Tää ja toppaa. Tän sai tulla sinne menee se. Juu. Tunnei. Ota vaan. Tulee 23. Ah joo. Oli vaan väärä target. Otin. Sitten taas rangelle. Under 5. Tää on kolmas. Joo. Palli. Mun päälle tuli. Ota boss. Ote. Depsif päälle. Eko ole rest? Heet mulla PS. Sitten stunne. Ota vaan, raka vippi. Otan bossin. Thunderi 5. Kauas. Ihan solos. Mä kuolin. Aggressi. Mulle se kulta. Ei oo. Pistä smoke. Smoke tähän. Redissä vielä on wallit.
tappakaa bossi, pysykää hengissä. Kaikki mulle kulta on ihan mitä vaan. Valkaa se nytkin. Tappakaa se vittu pää! Hiekkaamista pää! Vitu hyvä! Sä otin joku toinen jatsi! Joku jatsikin. Ai sä oot kummi. Jotain vittuakin tuli. Jotain vittuakin tuli. Onko kuvia otettu? Vittu jää se. Let's go shitstorm. Mut sovitaanko tämmönen asia, että tapetaan no niin, sen ääneen niin 30 tunnilla? Mitäs ne lootit? Orjalla banaani. Ei mua kiinnosta lootit, ei tullu mitään ittikamaa. No niin, nyt raadetaan. Okei, ja mennään. Täällä siellä paskassa. Mitä se orja siinä tällä? Oltiin kaikki sen vinkin sisällä siinä, niin jos tarvitsee liikaa pohja. Se ei ollut kenenkään päällä sitä paskaa. Otan bossin. Joo. Tunnen. Vähän vielä. Tunnen vaan. Kukaan se vitu hukkari. Jee! Huhuu! Hyvä kompustyö tappaa, missä käy lossaa. Mitä vittu? Heitä poppaa itseasiassa. Mitä näkään kuollut vielä? Mitä vittu? Mitä vittu? Mitä vittu? Yks pehko valmiiksi. Pois kekko soimaa! Siinä oli jotain kaikkia efektejä. Kekko, drop the bass! Oon mä keksin jonkun hyvä selitys. Joo! Mä luulen, että tosta joskus joku varrota. Scram. Niinkö on parempi yllättää tappoa? Ootan mä keksiä hyvän avautumisen, millä mä voin nyt turhautua teille. Ja siis syytä... Mä syytän sua. No kun sä veit sen fuusioslassin nyt silleen väärään paikkaan ja sit se bossi tulee sieltä päin, niin sit se tulee ensin siihen ja sit mä en voi viertää enää eteenpäin ja sit se vippi menee sinne ja sit siellä on grafiikkaa joka puolella. En mä näe sit, missä se reuna menee ja sit mun pitää mennä siellä silleen tyhmästi ja sit mä liukun. No ei mitään, mä otan tän kontrollin. Haista pas. Stop!